Haloo. No niin. Taas niitä teitä, mitä tuli muksuna koluttuu kavereitten kanssa. Oi, siinä on kurki. Näkyisikö noin kamera? Soraa jatkuu. Kyllä kelpaa. 1,5 kilometriä mutkasta. Kyllä kelpaa. Sielläkin on kurkia pellolla. Eikä varmasti näe kameraa. Saatiinhan sitä pientä tällekin päivää. Elikkä tämmönen niemenkärpi Pääjärvellä. Täällä on laavu. Sinne jää kanto alle, kivi alle, mutta ne ei haittaa mitään. Siellä on tilaa ja siinä on se kulkupelikin sitten perinteisesti taas peitelty. Pysyy sitten laukkujen sisälläkin. Laukkujen sisällötkin niin kuivana. Mutta joo, tällainen majoite. Eihän siinä hirveän kauan tarvinnut miettiä taas. Käydäänpä iltapuhteeksi kiertämässä Kynnysniemen lenkki. Vähän näitä nyt täytyy käydä katsomassa. Päivä 2. Matka jatkuu. Tervakoski jää taakse ja suuntana Pääjärvi. Puolipilvistä luvannut tälle päivälle ja oliko 4-15 astetta tonne Räyskälan suuntaan. Elikkä hyvin tarkenee polkeet taas. Varsinkin tällä kuormalla. Ja nyt on tää päivä gravereittiä suurimmaksi osaksi. Tää pitäisi itse asiassa olla pääasiassa sitä, että niin muutenkin tuota matkaa tuli sen verran tälle reittisuunnitelmalle, että oli sitten viisaampi vaihtoehto. Ei lähde tonne mettään sen enempiä. Tässä vaiheessa vielä, että huomenna on sitten semmonen päivä, että sitten mennään polkuja pitkin. Tietysti säävarauksella, että jos se menee ihan kuraseksi ja liukkaaksi, niin sitten täytyy vähän ottaa takapakkia ja tehdä siirtymä sitten kellon ja olosuhteiden mukaan. Ei mitään. Jatketaan lisää, kun päästään tonne sorateille. Ei tarvi kuunnella tuota renkaan jurrutusta. Ehkä välillä tässä pientä pätkää. Ei muuta kuin palataan.
Taas niitä teitä, mitä tuli muksuna koluttua kavereitten kanssa. Näitä lähialueen uimarantoja käytiin pyörimässä. Oli kyllä hyviä pyöräretkiä. Ja täältä niitä makeita uimarantoja löytyykin kyllä. Ei oo ruuhkaa. Mikäs sen mukavampi? Mitenköhän paha oja tuolla? Hehe. Aha. Asfaltti jatkuu. No niin, sitten päästään vihreästä viimein päällystämättömälle tielle. Röykyistä huolimatta, niin enemmänhän tää tälle pyörälle sopii. Ja kun lomalla ollaan, niin kiirettä ei kuitenkaan minnekään. Se olisi päivän siirtymästä suurin piirtein se puolet nyt tehtynä. Niin kyllä tässä kaiken järjen mukaan pitäisi jäädä hyvin aikaa sit vaikka hieroa sitä tarppia. No löytyy semmonen sopiva paikka, joka ei ihan suora tuuli käy. Saas nähdä raaskiiko tänään riisuu talviturkkiin. Mutta suihkuakaan kun ei oo, niin kyllä se tässä jonain päivänä viimeistään lähtee. Toivotaan, että vesi on lämpöisempää kuin ilma. Joo, toi tuuli saattaa tuoda sen oma haasteensa sitten. Kattoon riippumatolle ja tarpille hyvä paikka. Eikä siinä. Sitten ei oteta rantatonttia, vaan jäädään vähän mettään suojaa.
Siinä on kurki. Näkyisikö toi kameralla? No pakkohan se oli näkyy, kun noin lähellä pääsi. Ylimmäisten tie. Soraa jatkuu. Kyllä kelpaa. Ja 1,5 kilometriä mutkasta. Kyllä kelpaa. Tie vaihtui vielä pienemmäksi. Tässä on mukavampaa. Sielläkin on kurkia pellolla. Eikä varmasti näe kameraa. Jaha. Seuraavaksi Kujakkala. Räyskälään olisi 6 kilometriä. Nopeasti on vaan taittunut matka tänään. Heti huomaa, kun pääsi tuossa soratietä ajeleen. Jotenkin tuntuu kevyemmältä tällä.
Äläs vilkaise tää uimaranta. Ei sen verran iso lätäkkö tuossa vieressä. Ja siinä olisi tulipaikkaa ja katosta sun muuta. No, mutta jatketaan matkaa. Päästään sinne syömään. Kuokkavillen tie. Kohta aletaan olla liki. Täällä ei ole koskaan aikaisemmin tullut käytyä. Silläkin mielenkiintoista ja mukava. Käydään vähän tutkimassa taas uusia paikkoja. Aha. Saatiinhan sitä pientä tällekin päivällä. Mutta eipä se. Tuolla vaan muistaa katsoa, että mahtuu. Täällä päin kun on ennenkin loppunut polusta leveästi kesken tällä kuormalla. Jaha. Sitä voisi nostaa ihan suosiolla. Ja laskisi tuota satulaa vähän. Ei tarvi sitä alkaa miettiä, kun makaa tuolla pitkin pituutta. Siinä on ilvesreitin merkki. Ja me ollaan menossa tänne. No, siitä olisi mennyt karttatietojen mukaan joku polku, mutta hyvin on kasvanut umpeen. Löydettiin takas reitti. Eli eipä niin väliksi. Osahan tästä ilvesreitistä on semmoista, että sinne ei pääse tai ei ole luvallista pyörän kanssa mennä. Tää nyt pitäisi olla sitä osaa, että missä vielä saa mennä.
Ainakin niiden karttatietojen mukaan, mitä itse käytiin. Oikeastaan ihan kiva, että loppupäivään saatiin vielä, tai päivän loppureittiin saatiin vielä vähän vaihtelua. Nyt ylitetään Hämeen härkätie. Ja tässä on Pääjärven virkistysalue. Uimaranta ja tulipaikka. Tullaan takas parkkikselle ja käydään katsomassa, että miten teottavaksi. Tai siis toi riippumatta ja tarppi. Elikkä tässä on Pääjärven tulipaikka. Noin. Sitten jatketaan tänne laavulle. Olisi voinut kyllä olettaa käymäläisiä nyt perusteella, että en mikään hirveä matka tonne. No tosta olisi päässyt. Jeesus. No, tuli ihan ajeltu. Tämmönen mäki. Taas sitten onko mitään tuulinen paikka. Aha, tää on laavu. No, siinä on Pääjärven laavu.
Täällä on kyllä puita. Tosi mä en niitä tarvi. Kaasut mukana. Tämmönen paikka. Katsellaan tarkemmin sitten kun mä oon syönyt. Elikkä tämmönen niemenkärki Pääjärvellä. Täällä on laavu. Ja telta ja riippumaton saa laittaa tähän lähistölle, tarkistin. Mutta nyt käy tuolta järven suunnasta sen verran tuulta, että niin ainakaan nyt ei ihan tuohon rantaan viitti riippumattoa pystyttää. Katsotaan täältä, jos puitten suojasta löytyisi semmonen vähän täältä syvemmältä. Niin sitten viittiin rupea yöpymispaikkaa pystyttää. Mutta niin, katsellaan nyt tätä maisemaakin vähän. On tää nyt aika komea. Siinä on heti selustassa tommonen kunnon rinne. Siellä näkyy toi laavu. Jos näkyy toi niemennokka. Kaunista. Eiköhän tässä malttaa nukkuu vai tarviisiko käydä vielä pikkulenkki tekemässä? Toki eikä tässä mitään sen ihmeempää. Noin. Nyt se olisi päivä pulkassa ja tossa safkan jälkeen haasteena oli pikkasen löytää riippumatolle sellainen paikka, ettei toi tuuli niin hirveästi kävisi. Muuten olisi voinut laavussa nukkua yö, mutta eipä ole makua alustaa, niin kyllä se riippumatta voiton vei. Se mikä teki haasteeksi sitten vielä, että niin perinteisellä mallilla ensimmäistä kertaa laitoin tarpiin ja ei ole siis timanttimuodossa. Ja ihan sillä, että jos nyt sattuu yöaikaa tuuleen, niin eipä sitten riepottele vahingossakaan irti. Et nyt sai sen sitten kunnolla sidottua kiinni. Ja on vähän enemmän tuulen suojaakin sitten. Illasta tuli kaunis. Iltapalankin tuossa söi jo ja tiskit tiskasi.
sen verran kiehautin vettä, että sain puhtaaksi. Ja kyllä toi pikkasen on hakemista ainakin nyt, kun itellä on ollut talven taukoa, niin noiden kaikkien varusteiden säätäminen. Eilen lähtiessä ihan justiinsa noiden pakkailujen kanssa. Ja nytkin reissussa se on ollut vähän semmoista puljaamista, että tavarat hakee vähän vielä paikkaansa. Ja varsinkin tuosta tarpista tuli nyt semmonen, että siinäkin kokeilin semmoista uutta kiinnityskikkaa, minkä muistaakseni edesmennyt Ali Leinio mainitti joskus. Otinpa sitten testiin ja katsotaan, miten se alkaa toimia vai alkaako. Eipä tässä tänään sen ihmeempiä, että voisi nautiskella illasta ja maisemista. Ja kyllä teitä nyt varmaan sen verran kiinnostaa, niin, ja vaikkei kiinnostaskaan, niin käydään nyt vilkaisee, että minkälainen siitä majoitteesta tuli. Ja kuten näkyy, niin tuuli käy ja puolipilvinen keli. Ja huomiseksi on luvannut kuurosateita. Jos osuu kohille, niin todennäköisesti tulee sitten aamusta ja aamupäivän aikana. Iltaa kohti pitäisi kuivaa, mutta toi nyt pyörittää toi tuuli sillä, että enpä lähde niin luottamaan noihin ennusteisiin. Tässä nyt on sellainen paikka, siinä on ainakin tuulen suojaa siihen malliin, että enempää ei tälle paikalle varmaan löydy. Sitten olisi tarvinnut mennä tonne vähän syvemmälle mettään. Sen ei niin houkutellut. Sinne jää kanto alle, kivi alle, mutta ne ei haittaa mitään. Siellä on tilaa ja siinä on se kulkupelikin sitten perinteisesti taas peitelty yötä varten. Eipähän kastu sitten ihan joka paikka. Ja varmistan tuolla, että pysyy sitten laukkujen sisällökin. Laukkujen sisällötkin niin kuivana. Mutta joo, tällainen majoite. Siinä tuli vedettyä oikein jyrkkään kulmaan noin. Niin onpahan sitten vaakasateeltakin suojaa. Ei mitään. Käydään nyt kuitenkin vähän kävelyllä, kun tässä kello on jo vasta 7. Käydään tässä tää rantareitti nyt kävelemässä sinne parkkipaikalle ainakin, että mitä ei nyt tullut yörällä ajettua, kun kiinnostaa kuitenkin. Kellokaan ei ole vielä vasta 7. Tässä hyvin aikaa. Oli tosiaan hyvä nyt tämä ensimmäinen lomaviikko käyttää, että ainakin eka päivän perusteella koululaiset on vielä koulussa, niin täällä tuskin on ruuhkaksi äsken porukkaa.
Sai ihan rauhassa räplää tarpin kanssa. Siitä se kyllä aika paljon olikin. On se niin äkkijyrkkään toi ranta. On makeen näköistä. Mut joo, eipä tässä ois pillarilla päässytkään. Tässä siis käytiin fillarilla pyörähtämässä aikaisemmin tänään. Ja ilmeisesti uimarantakin tässä. Ainakin oli uimarannan merkki tossa parkkipaikalla, niin en kyllä tiedä, että no, siinä hiekkapohja. Kuinkahan mahtaa olla äkkisyvää? Sitä voi katsoa vaikka huomenna ehkä. Ja sitten ei. No joo, eihän siinä hirveän kauan tarvinnut miettiä taas. Käydään iltapuhteeksi kiertämässä Kynnysniemen lenkki. Kerran täällä nyt ollaan ja huomenna sitä ei kierrätä kuitenkaan polkupyörällä. Niin otetaan nyt sitten. Kello vasta tulee 8, niin sitä kerkeä sitten vielä hyvissä ajan maatakin. Kyllähän näitä nyt täytyy käydä katsomassa. Ja siellä näkyy taas laavu vastarannalla. Suurin piirtein tuossa sormenpään kohdalla. Jos tulee videoon laitettua, niin kai siihen voi taas punaisen nuolen heittää.
Kyllä se löytää aina. On vihreät. No. Pätkähtänyt vähän korkeammalta tänne nojalle. Nää harjun päällä. En tiedä näkeekö tosta mitään, mutta vuotaan nyt kuitenkin. No. No pakka. Se voi olla tästä kesäloma-aikaa, että ne alkaa vähän jää editoinniksi. Se mitä siellä on nyt puskuriin tehtynä, niin ne hupenee. Mut eipä näitä kun et yöksi tee ihan justiinsa omaksi tyttären ja kavereitten iloksi. Ja hyvällä omalla tunnolla vaan välillä pitää sitten eri toinnistakin taukoa.
Kynnysniemen lenkki. Sinne me ollaan menossa. Vilkastaan nyt tietoa. Se pitäisi olla silta. Minkälainen silta on? Tämmönen kävelysilta. Elikkä tämmönen. Tästä pääsee toiselle puolelle yli. Enempää ei jatketa, niin ei mene ihan myöhäiseksi sitten tuo ilta. No niin, nyt palattu taas reitille. Semmonen silta siinä oli. Kiertää tää Kynnysniemen lenkki siihen laavulle ja sitten aletaan rauhoittua illaksi. Hammaspesu ja kyllä tästä kohta unille joutaa. Ei toi ainakaan toi tuuli enää niin pahasti puhalla mitä oli tuossa päiväsaikaa. Siltäkin olisi helpottanut. Noin sääennusteet on nyt pitänyt paikkaansa. Mutta toi sateen osalta on kyllä ihan vaihdellut tässä niin paljon, että ei pysty varmaksi sanoa ennen kuin huomenna sitten taas. Niin, kävihän tässä tänään semmonenkin accidentti, että tarakka putosi toiselta puolen ripustuksistaan. Toki heitti semmoisen rohina heti päälle, että siinähän sitä ties sitten pysäyttääkin. Puhti oli sitten onneksi just tiellä sillä kohti. Mutta itselle muistutuksena, että varapultit voisi pakata reissuun mukaan, jos vielä vastaava sattuu. Sen verran kovemmalle höykytykselle joutuu tuo tätin tarakka.
Kyllä on täälläkin hyvin paljon merkattu. Polku erottuu selkeästi ja kiuhaan on merkintöjä. Aamulla 400 metriä. Nyt on kierretty se 10. Ei muuta kuin takaisin. Jou. Löysin vielä kamera. Varmaan tarvii kohta tarkistaa, onko kameran linssi miten pöllön. Hyvin näyttää meidän pöly irtoava. Nonni. Töisi. Joo. Vois sanoa, että kyllä kelpaa.
Mitäs siinä? En viittis kuitenkaan kokeilla, onko vedenpito. Vaikka niille uppaileekin. Aha. Käykäämpä tuolla. Kääpä. On nättiä.